Mä ja Toiskan Jussi markkinoilla. Mä joka pianessa tänä vastoon oppinut väkslättämän kaikenlaisten kopukkaan ja koniin kansoon tunnetumpia häspyytäriä meidän paikalta. Tässä vähän ennen Vaasan markkinaa tuli Toiskan Jussi meille ja rupes haastaa, jotta mulla on aikomus mennä myymään sitä pläsitammaa. Jussi, joka ennestään tiesi mun kovaksi trossareksi, rupes haastaa mua kansansa myymään tammaansa. Jouruun nyt, kun tulisten hiilten päälle ja tokaasi natalle, jotta rikkujen traijuu saanut jäädä yli huomiseksi. Puhuin ne asiat selvenee funteeraalin siinä itsekseni. No, kättä päälle, kun honga ottaa. Huomenna huomeltaan on täällä tuossa kello 5 ajoo. Oon silloin reisupukeen tuumasi Jussi ja flaskasi tuvan oven kiinni. Aamulla tuossa kello 5 ajoo Jussi tulla prääseetti sillä tammallansa meidän porrasten eteen. Nyt kääminen unohtanut pistää koliikipottua plakkarihin, niin kuin mä olin ennenkin markkinoille mennäni tehdä. No kaupunkiin kun pääsin, mä ajoin siitä Sandvik-ahteesta ylös, jossa Jussilla oli kortteeri siellä kapsakin loukolla päin Sislungin tykönä. Sinne kun pääsin, Jussi itsensä siihen ruokapuorsin sisälle ja toi sieltä 3 pottua olutta. No mä sitten paiskatsin naamhansa ja ruvetsin teettelemään lähtyä hevoslastille. Kyllä mulla oli koko lailla värkkiä päähäni ja minä tuumasin, että alle 300 ei tätä tammaa ainakaan pääsetä tällä päällä. Siinä sitten tuli 2 härmäläästä ja tarttua tammaa suupielheen. No mitä tammasta pyyrettäisiin? No 350 markkaa se on viimeinen hinta. Kämpää sen, niin mies parka mänsen tammoonesi. Sitä hintaa ei kukaan sulle siitä maksa. Ja sä ja näytti olla vailla konia etkä hevosta. Tie auki taivasta myötä. Sitten meiltä vastaan tuli 3 ruottalaista miestä, jotka kysyvät, vakosta se vakki rät. Itse te sen vietävät onnutta eikä mun hevoseni. Ja silloin se Jussikin ymmärsi, mitä ne olivat ruotsiksi tammassa sanoneet. Sitten meiltä vastaan tuli yksi ruottalainen mies, jonka mä olin oppinut tuntemaan tuolla Nykarpun markkinoilla. Ne hyvät päivät, kusta onko teemme sun hevosta myyrä? Päivää, kyllähän se on sitä vastaan. No paljonko sun on taaruta se? Hesku, parkkarin, trehun, profentti, mark, huskun, tin. Itse mä kohta isänälle ruotsi. No, sammaere. Ja isäntä vetää plompuukistaan kuin konttuurista 350 markkaa Jussin kättä. Oikein lämpimästi toivotellaan tervetulleeksi meidän vappuaittaohjelmaan. Ja tällaiseen keväiseen tuulahdukseen nyt sitten menemme musiikin merkeissä. Täällä onhan nyt sitten vappu ja taas menemme kohti kesää. Jäänitar Kerkerantanen on teille valikoinut tämänkin tunnin musiikkipuolen. Ja se käydäänkin sitten sellaisissa vuosissa kuin 1905 vuoteen 2018. Ja ensimmäisenä oli tämä 1905. Me aloitimme sitten sellaisella kuin murrejuttu kertomuksena. Eli tähän kertomukseen oli tämä tekstipuolen tehnyt Kalle Halonen. Pasi Jääskeläinen piti tätä puhepuolta ja Pasi on tämän sitten levyttänyt tämän puhelevyn syyskuussa 1905 Helsingissä. Ja Pasi Jääskeläinen, hän tunnetaan näistä kuplettilauluista. Hän oli maamme ensimmäisiä kuplettilaulajia. Syntyi 1869 ja jo 50-vuotiaana Pasi Jääskeläinen on kuollut 23. päivä tammikuuta 1920. Puuseppällä jatketaan ja nyt on sitten sellainen puuseppä, että se on kyllä tavallista pidempi. Se on oikeastaan melkein 6 minuuttia kestää tämä puuseppä. Tämä on jaettu 2 osaan. 1 ja 2, se on nimittäin niin pitkä tämä Jaakko Pullin säveltämä ja sanoittama, mutta sanoituksessa on Jaakko Pullin mukana myöskin Tatu Pekkarinen, Kosti Tamminen ja hänen mukanaan on sitten harmonikkataituri Vili Larsen ja on kitaristikin siinä mukana, mutta kitaristia ei mainita, kuka on hän sitten.
sitten. 27.8.1928 New Yorkissa on levytetty ja tästä Puuseppästä myös kerrotaankin vähän sen, että Puuseppä ykkönen ja kakkonen, Kosti Tamminen ja Vili Larsen 1928 ja kerrotaan, että tässä Kosti Tammisen ja Vili Larsenin New Yorkissa 27.8.1928 levyttämä Puuseppä Foxtrot 1 ja 2 sen on säveltänyt 1920-luvun alussa Jaakko Pulli ja sanoittanut Tatu Pekkarinen. Tämän Foxtrotin ovat levyttäneet myös Dalla P, Suomi Jats ja Humppa Veikot orkesterit laulusolisteineen, mutta vain Kosti Tammisen ja Larsenin levytyksessä lauletaan kaikki säkeistöt. Siksi tämä pitkä esitys on pitänyt jakaa kahteen osaan molemmille puolille Victor Gramofoni-levyä. Joten nyt sitten tämä Puuseppä on melkein 6 minuuttia kestävä, joten ei muuta kuin mennään sillä eteenpäin ja sen myötä toivotellaan taas oikein ihanan viihtyisää ja iloista ja mukavaa vapunajan tuntia musiikin merkeissä. Puuseepät tangen tärkeät on yhteiskunnassa, ei yksin maailmassa, vaan myöskin taivassa. Ei mitään täällä toimet saada ilman heitiä, sen tahdon tässä tunnustaa jo ilman leikiä. Puuseppää aina tarvitaan, jos ilä kuolla tahdotaan. Puuseppän töitä kaikkialla näet, jos vaikka minne käännät pääs. Puuseppä käsillään on tehnyt kiulut ämpärit, komuutit, piirongit ja hienot mööpelit. Ja valtaistun keisarin ja kuninkaan on myös Puuseppä valmistanut karkeilla kourillaan. Ja valtaistoin taivasta on puusta eikä kullasta. Puuseppä on sen veistellyt, on limaillut ja höylännyt. Kun tytön kohtaa pia aiko armastaa, ei viivy kauankaan, kun sänkyä tarvitaan. On rautasängys lempiminen kylmän kolsia, kun lempi tuppa jäätyä ja jalkoja paleltaa. Puuseppää silloin tarvitaan, vasta nainen pia auttamaan. Hän sängyn puusta valmistaa, on siinä helppo rakastaa. Kahden nuoren rakkaus kun tuo pihedelmän, se alkaa itkimään, huutaamaan telmimään. Hän alas tonna tuli tänne ilman tavaraa, tuli kysymys, et minne pannaan lapsi nukkumaan. Puuseppä silloin avun tuo, hän pienoisällään lullun luo. Lullussa siinä lullataan, siksi onnes joutuu maailmaan. Voipi olla onnellisena,
vapaana huolissaan ja nauttia onnestaan. Ei tarvis hänen mennä kahvipuita noutamaan. On lastuja ja roskia laina kotona. Puuseppä jos ei lasta saa, porsurse puusta sorvataan. Ei itke eikä telmikään, eikä kasta papan housuja. Sitten korjaa pois täältä päältä maan ja vainut tuonelaan, matkustat maan alaan. Älä usko, että kelpaa sinne arkikamppeissa, liiveissä, sarkahousuissa ja karvalakissa. Puuseppä silloin tarvitaan matkallen miestä auttamaan. Laudoista takki päälle vaan, sitten vasta kelpaat maan alaan. Puuseppä kun aikoo täältä sitten viimein taivaaseen, höyliinen, kamppeinen ja temmirautoinen. On Pietari häntä vastassa ja kädet hajallaan. Ja pyytä herra nikkaria sisään astumaan. Ja enkel kuoro riemuiten. Puuseppö siellä pussailee. Yks istuu aina polvella ja toiset varttoo vuorovaan. Ja toiset varttoo vuorovaan. Oh,
se viiki eikä tavari. Pietarisse harosi, loppu votkan marosi, siksi mä lähti sieltä tänne viikon marssi. Bolsheviki sano luimit naada, kun minä karka kohti Suomen maata. Raja joki yli uino, huusin hospusi pomilui, ja sit mä viimein pääsin tänne Suomen maan. Siel mä ensin selkä etsin, kinuinin maas. Ahvot kinski juvamees, antas uinimaas. Suomen herrat sanot rastu, ilu kyynel silmä kattu. Tervetullut tänne veli Ivana. Suomen diplomaatti paljot naju, vot se rakastamas ryssän haju. Kinski flikka, ei se arka, tykkäryssä punaa parta. Ah, se tarvitsemas Ivana. Suomen poika musta sukka alkaa vaatiaan, et minun pitäis valloittamaan Petrograatiaan. Mut mä sano, ei se rotsi, minun tapella ei hotsi, vot. Mä makamas ja toimimas. Suomen soltu minä ottaa vengi, ei sin tarvitsemas maksaa tjengi. Vot se menee Pietarit, potki ulos kavarit, sit mä sano bolshevitsä voi. Suomen poika Petrograati siisti tekemään, juskaks minun sitten tohti sinne menemään. Sit mä laita vanha piiri, keisari ja Rasputini, kaikki vanha juva tapa harrastoon. Sit mä jaksaa maksaa velka, Suomen ystän kelpa, vot mä auta gubernator, santarmia provokator, sit mä syytä vähän nastailun. Suomet teille asu tuhuna, tuhuna, kuin kaikki olla tuhuma, tuhuma. Teille paljon lieppuskii, teillä kaunit flikuskii, teillä olla Ivan alla harrastoon. Työväenmusiikkia kuin myöskin sitten keväistä iskelmämusiikkia saatte kuulla meidän vappuaitassa. Ja työväenmarssi oli tässä Oskar Merikannon säveltämä, Antti Tuokko tehnyt tähän sanat, tenorilaulaja Juho Koskelo ja myöskin mukana orkesteri 24. toukokuuta 1916 on levytetty. Sen jälkeen oli Ruski Iivana pakolaisena Suomessa. Tähän oli sävellyksen ja sanoituksen kohtaan vaan tuntematon Hannes Saari. Ja tässäkin Vili Larsen harmonikkataituri oli hänen mukanaan. Ja 17.6.1927 New Yorkissa levytetty. Hannes Saari syntyi joulussa 1886 ja kuoli 1967. Oli Amerikan suomalainen laulaja, joka oli eräs tuotteliaimmista Amerikan suomalaisista levyttäjistä. Saaren vanhemmat muuttivat Yhdysvaltoihin pojan ollessa 16-vuotias, mutta Saari palasi Suomeen 10 vuotta myöhemmin opiskelemaan laulua ja musiikkia Helsingin musiikkiopistoon. Valmistumatta opinnoistaan hän palasi Yhdysvaltoihin pari vuotta myöhemmin asettuen asumaan New Yorkiin. Hän alkoi laulaa New Yorkin laulumiehissä, joita hän myöhemmin myös johti. Vuosina 1925 vuoteen 1931 Saarelta ilmestyi kaikkiaan 43 levypuolta kattaen laajalti iskelmää, kuplettia ja kansansävelmiä. Tulossa on valssia, jossa on nimeltään Tiilityttö. Lauri Ilarin säveltämä Veijo Salan sanat. Suomi Jazz Orkesteria kertoi säissä Ilmari Rae. 26.5.1930 ja Helsingissä on tämä levytyspaikka.
niin kuin yleensä aika monissa, niin kuin tässäkin Hismaster Voisen levyllä. Verkkaan vie miestä nyt askeleet, taival on pitkä niin. Leimansa luodet on painaneet kasvoihin uurteisiin. Taakseen hän jättää korpimaan, ei pala milloinkaan, silti muistaa hän aina sen, jäi savotta viimeinen. Silti muistaa hän aina sen, jäi savotta viimeinen. Varsi on vanha se taivu, ei juurelle korven kuun. Se, jolta uurastusvoimat vei, vaivu ei haaveilu. Unelmat suuret mennä saa, silti muistaa hän aina sen,
jäi Savotta viimeinen. Silti muistaa hän aina sen, jäi Savotta viimeinen. Paljon ei miehelle työstä jää, repussa kaikki on. Tiedät ei missä on määrän pää, reitillä kohtalon. Mennyt on mennyt tietenkin, ei saavutta taisin. Silti muistaa hän aina sen, jäi Savotta viimeinen. Silti muistaa hän aina sen, jäi Savotta viimeinen. Musiikkipuoli ja laulupuoli on meidän vappuaitassa. Tällä kertaa vuosilta 1905 vuoteen 2018. Ja sieltä oli taas sitten varsin nimeltään viimeinen Savotta. Ilpo Mäkelän säveltämä, Pauli Salosen sanat ja Matti Viljasen sovitus. Pentti Kumpulainen orkestereineen oli tässä 1981. Mainittakoon tästä Pentti Kumpulaisen viimeisestä Savotasta, että Pentti on kyllä tätä ahkerasti varmasti laulanut tuolla keikoilla, mutta onpahan myös levyttänytkin useammankin kerran. Ja aivan ensimmäinen kerta on sitten LP 1981 Ilpo Mäkelän orkesterisolisteineen nimelläkin viimeinen Savotta. Siellä on sitten sovituksessakin Ilpo Mäkelä. Toisen kerran Pentti on levyttänyt tämän viimeinen Savotta singlenä 1981 Matti Viljasen sovituksin, ja myös tässä on ollut Matti Viljasen studio-orkesteri, ja tämä on 45 Musko S14 Juhan ja Inkeri Lahti, musiikkikonsultit Riihimäeltä. Ja kolmannen kerran on sitten vielä tämä viimeinen Savotta päätynyt levylle Minimusiikin Harri Aaltosen tuottamana. Ja tässä taas sitten Ilpo Mäkelän sovitus. Ja vielä sitten sen jälkeen, kun näistä vinyli kahdesta LP:stä ja sinkusta on sitten selvitty CD-aikaan, niin sen jälkeen on Tatsia Musiikki julkaissut 2004 CD:lle tämä samaisen viimeinen Savotta, ja se on sitten ihan kopioitu tämän musiikkikonsultit sieltä Riihimäeltä, mikä on tämä Juhan ja Inkeri Lahden tuottamalta. Joten tämä viimeinen Savotta on kyllä ollut hyvinkin suosittu Pentti Kumpulaisen levytyksissä, ja varmasti on kyllä tuolla keikoilla Pentti laulanut tätä viimeistä Savottaa. Ja tuosta vielä haluaisin mainita sen verran, että tämä musiikkikonsultti, tämä Juhani ja Inkeri Lahti, mikä on tämän singlen julkaissut silloin 1981, niin se on tosiaan vaan sitten silloin sinkkuna, ja siellä on sitten Pettynyt sydän toisella puolella, minkä sitten tämä Pentti on levyttänyt. Ja otetaanpa pientä kertausta Pentistäkin. Pentti Kumpulainen, Ristavedellä syntynyt helmikuun 21. päivä 1949, on suomalainen laulaja, jonka levytysura alkoi vuonna 1977. Laulaja asuu tätä nykyään lähellä Oulua Lumijoella. Hän on vuosien varrella asunut pitkään muun muassa Riihimäellä, Göteborgissa ja Forssassa. Ja Ruotsin vuosien 1975 vuoteen 1980 aikaan alkoivat levytykset. Päätyö oli tuolloin Volvon tehtaalla, ja laulukeikat keskittyivät lähinnä viikon loppuihin. Muutettuaan takaisin Suomeen Pentti aloitti keikkailun päätoimisesti. Tulossa on kesäilta Palojärvellä. Ja se on sitten Reino Moilasen säveltämä ja sanoittama, Seppo Leinon sovittama. Teuvo Oinas ja studio-orkesteri, jota johtaa kapellimestari Seppo Leino. Levytysvuosi 2009.
Teuvo Oinas, marraskuun 8. päivä 1954 Ylitorniolla syntynyt on suomalainen laulaja. Hän on järjestyksessä toinen suomalainen tangokuningas. Teuvo Oinas muutti 15-vuotiaana Ruotsiin ja 16-vuotiaana hän voitti Ruotsin suomalaisten laulukilpailun. Oinas osallistui Seinäjoen tangomarkkinoille vuonna 1986 ja voitti. Tämän jälkeen alkoi levytysura Finlevy-yhtiössä. Teuvo Oinas on kotoisin Raanujärveltä. Ja otetaan vähän Seppo Leinostakin, tämä harmonikkataituri ja monessa musiikissa mukana oleva. Seppo Juhani Leino syntynyt huhtikuun 7. päivä 1949 Sallassa. On suomalainen harmonikkataiteilija, pedagogi, säveltäjä, sanoittaja, sovittaja ja tuottaja. Jo 5-vuotiaana kerrotaan pienen pojan halunneen itselleen harmonikkaa, mutta perheen taloudellisen tilanteen vuoksi instrumentin hankinta ei ollut mahdollista. Toive täyttyi kuitenkin 13-vuotiaana, jolloin hän sai hankituksi osamaksulla ensimmäisen Firotti-merkkisen harmonikan. Soitto-opetuksen saaminen Sallassa oli tuohon aikaan mahdotonta, joten Leino opetteli soittamaan omin päin, aloittain keikkamuusikkona jo keskikouluaikoina. Asepalveluksen jälkeen Leino jatkoi tanssimuusikkona metsätyönjohtaja päivätyön ohessa. Näinä aikoina vuonna 1971 hän avioitui myös ullavaimonsa kanssa. Ja Leinon tiedusteltua Lasse Pihlajamaalta mahdollisuutta päästä hänen oppiinsa, Pihlajamaa suositteli jyväskyläläistä Alpo Pohjaa, jonka tunneilla hän kävi vuoden ajan Jyväskylässä Sallasta käsin joka toinen viikko. Matkaa tuli edestakaisin 1500 kilometriä. Pohjan suosituksesta Leino otti osa harmonikasoiton Suomen mestaruuskilpailuihin maaliskuussa 1975, jotka hän omaksikin yllätyksekseen voitti heti ensi yrittämältä. Näin oli sitten Seppo Leinostakin vähäsen. Palojärven ranta lallot lyö. Ilta päättyy, saapuu kohta yö. Tuuli tyyntyy, aalto raukeaa. Uinuu kohta Lahden koukamaa. Väriloiston rusko aikansa. Veden pinta kultaa heijastaa. Sydän melkein silloin pakahtuu. Onnesta on vaikin myöskin suu. Katseesi armas kertoo myös sen, käsi kättä hiljaa koskettaen. Onnea ei tätä ylittää voi, sydämessä suloiset sävelet soi. Tuoksusta tuulen tunnet myös sen, kesä on aikaa rakkauden. Henkäys lämmin kosketta saa, sydän kun toista saa rakastaa. Katseesi armas kertoo myös sen, käsi kättä hiljaa koskettaen. Onnea ei tätä ylittää voi, sydämessä suloiset sävelet soi. Tuoksusta tuulen tunnet myös sen, kesä on aika rakkauden. Henkäys lämmin kosketta saa, sydän kun toista saa rakastaa. Palojärvi tarjoo kaiken tään, edessäni elämä aidoimman nään. Järvi karu kaunis luonnostaan, siitä aidon onnen tunteen saan. Rannat järven sydän korpimaan, eivät kersku ruusut tarhoillaan. Kukin siellä korven kauneimman, kukat Suomen kaikkein aidoimman. Ka
Miehesi armas kertoo myös sen, käsi kättä hiljaa koskettaen. Onnea ei tätä ylittää voi, sydämessä suloiset sävelet soi. Tuoksusta tuulen tunnet myös sen, kesä on aikaa rakkauden. Henkäys lämmin kosketta saa, sydän kun toista saa rakastaa. Katseesi armas kertoo myös sen, käsi kättä hiljaa koskettaen. Onnea ei tätä ylittää voi, sydämessä suloiset sävelet soi. Tuoksusta tuulen tunnet myös sen, kesä on aika rakkauden. Henkäys lämmin kosketta saa, sydän kun toista saa rakastaa.
Kitaramusiikkiakin saitte kuulla tähän väliin ja ensin oli tämä Vahanukke. Tässä oli kitarayhtye Vaikiki Kuks. Ja tämähän varmasti on jo monellekin tuttu tämä Vahanukke, Serge Gainsbourgin säveltämä. Ja Vahanukke laulava nukke on sitten suomeksi sillä nimellä levytetty, mutta tämähän on alkujaan tämä Paupedes et des Paupedes on tämä ranskalainen lauleja, edesmennyt lauleja Franz Kahl. Hänhän voitti tällä Luxemburgissa käydyissä Eurovisiolaulukilpailuissa vuonna 1965. Ja tästä laulusta on sitten aivan suora käännös suomeksi Vahanukke, sahanpurunukke. Mutta tässä se esiintyi vaan nimellä Vahanukke. Ja tässä ei nyt sanoja kuultukaan, eli tämä oli kitarayhtye Vaikiki Kuks. Kun oli asialla, niin tämä oli sitten tätä soitettua ja 2007. Toinen kitarayhtye oli nimeltään Vepasto ja heiltä kuultiin Saarenmaan valssi, mutta nyt twistinä. Sävellyksen tähän on tehnyt Raimond Valkre, tämä virolainen säveltäjä ja muusikko. Ja varmasti hänen juuri nimenomaan tunnetuin sävellys on tämä Saarenmaan valssi, minkä ensimmäisen kerran on sitten levyttänyt Georg Ots 1957. Tämä Raimond Valkre on syntynyt 1913 ja on kuollut aivan vuoden viimeisenä päivänä 31.12.1949. Mutta tämä Saarenmaan valssin twistinä on tämä Vepasto kitarayhtye levyttänyt 2004 ja julkaistu myös uudelleenkin 2008. Ja Ystävyyden marssi on tulossa. Veikko Lavin säveltämä ja sanoittama, Otto Donnerin sovittama, Sinikka Sokka ja Koiton laulu ja HTY:n Puhallin orkesteri 1980 CD:ltä, Veikko Lavin CD:ltä Punaiset ja valkoiset. Leena Sinikka Sokka, syntynyt elokuun 27. päivä 1948 Helsingissä, on suomalainen näyttelijä ja laulaja. 1970-luvulla hänet tunnettiin erityisesti vasemmistoradikaaleista, KOM-teatterista ja Agit Prop-lauluyhtyeestä sekä näitä aiemmin toimineista folkduosta Sinkat. Vuonna 1990 ilmestyi Sokan soolo-albumi Jäätanssi, mikä sisälsi Leif Salmeenin runo, jotka ovat säveltäneet Eero Ojanen ja Jukka Linkola. Ja tästä näyttelijän työstäkin mainittakoon, että varmasti te, jotka olette seuranneet TV:stä hyvinkin suosittua sarjaa Salatut elämät, niin siellä on myös esiintynyt Sinikka Sokka. Minä en tiedä kyllä missä roolissa ja milloin ja kuinka kauan, kun itse en sitä kyllä katso, mutta tämä äänitarkka Erkki Rantanen kyllä tätä seuraa, tätä Salatut elämät. Hän kyllä varmasti tietääkin, että missä on tämä Sinikka Sokka siellä esiintynyt ja on myös vierailut Käenpesä-sarjassa. Ja Sokka tunnetaan myös sarjasta Samaa sukua eri maata, jossa hän näytteli Marja-Liisa Kilappaa ja yhtenä päätöistään hän pitää televisioon Pikku Kakkoselle esittämiään Krimmin satuja. Sokka esiintyi 2012 Litz-musikaalissa, jossa hän esitti vanhaa Elizabeth Tayloria. Sinikka Sokka toimii Jimin laivasarjan kertojana. Syksyllä 2014 Sokka kilpaili Tanssii tähtien kanssa ohjelman 9. tuotantokaudella. Herkistykään ihmismielet lauluamme kuulemaan. Ihon värimäärä ei, että saisi toinen toista sortaa. Vieraat kansat.
kansat oudot kielet, ystävyys näin tavoittaa. Puolesta ihmisyyden laulumme täällä soi, kansoille ystävyyden rakkaus tuoda voi. Kerrankin aika koittaa, pulmat nuo ratkotaan. Kansat lyö kättä ja kinkimättä, kappleet ne katkotaan. Teille kansan johtajamme, laulumme näin laulamme, että oisi vapaa maamme, soisi suomen kielemme. Pakolla ei mitään saa, vihasta vain vihan kylvä kasvaa. Oikeutta kun vain saamme, on elämämme rauhaisaa. Puolesta ihmisyyden laulumme täällä soi, kansoille ystävyyden rakkaus tuoda voi. Kerran vielä aika koittaa, pulmat nuo ratkotaan. Kansat lyö kättä ja tinkimättä, kappleet ne katkotaan. Uskonnot ja jyrkät vapautta rajoittaa. Liput sekä sotavaatteet kansat osiin hajoittaa. Voimakkaampi määrää näin, minä teen ain oikein sinä väärin. Jääräpäiset periaatteet laumaan meidät paimentaa. Puolesta kuuntelette Vappua että ohjelmaa ja siihen kuuluu ja on kuulunut tässäkin jo monenlainen laulu ja musiikki. Tämän iskelmämusiikin lisäksi myöskin sitten tätä työväen laulua ja musiikkia, niin kuin tämäkin tämä rakentajain marssi. Kari Ryrmanin säveltämä, Raili Backströmin sanat ja Reino Backströmin sovitus. Rakennusliiton lauluryhmät, liiton lauluputkikööri, Helsinki-osasto 390, Vasara-ryhmä, Pohjanmaa ja muusikot Reino Backström, harmonikka, Jouni Backström,
Lindström, basso ja piano, Antti Riikonen, rummut, Kyösti Suokas, viulu. Ja tästä on ensimmäinen julkaisu vain kasetille 1986, Reka eli Repsikat, Reka 03. Ja tämä Repsikat, siellä varmasti tiedättekin, jokainen ainakin tuolla rakennuksilla ollut, että sehän on, kuuluu niille betonin kantajille tuolla rakennuksilla siihen aikaan, kun niitä on kannettu sitten, minunkin oma äitini muistan, että rakennuksilla kun oli, niin siellä ämpärillä kyllä kannettiin sitä betonia, niin heitä sitten on sanottu ja sanotaan varmasti vieläkin, että he ovat repsikoita. Sitten myöhemmin tästä on totta kai taltioitu sitten CD-versio, mutta siitä ihan tarkkaa vuosilukua ei ole. Rakennusliiton toimesta kuitenkin sekin on tuotettu, se CD RAK01. Musiikkimme on tänään tässä vappuaitassa vuosilta 1905 ja sen olette jo saaneet kuulla heti alkuun ja vuoteen 2018 olemme tulossa. Maailman loppu oli tässä tämä äsken kuultu End of the World. Säveltäjän Arthur Kent ja sanat oli tähän tehnyt Sylvia Dee ja laulajana Skeeter Davis ja studioorkesteri 1962. Ja tämä sanoittaja Sylvia Dee on kirjoittanut tämän isänsä kuoleman jälkeen, eli silloin varmasti se ikävä ja suru on tuntunut hänestä siltä, että se on ollut yhtä kuin maailman loppu. Näin olette saaneet kuulla meidän vappuaitassa. Osa on ollut teidän kuuntelijoiden toiveitakin ja tämä äänitarkka Erkki Rantanen on teille valikoinut tämän keväisen kevyen soittotuokion, missä on ollut tätä työväenmusiikkia, työväenlaulua ja myöskin sitten tätä iskelmäpuolta. Vähän monipuolista olette saaneet nyt kuulla. Ja lopetellaan sitten sellaiseen lauluun kuin Sieluani en myy. No se on kyllä ihan hyvä asia.
Jonna Emilia on tehnyt tähän sävellyksen ja Eija Hinkkala sanoituksen ja Petri Somer sovituksen, Tiina Pitkänen ja studioorkesteri, ja 2018 on nyt sitten tämä laulu. Tällä kertaa oli sitten tämän kuuloinen teille, hyvät kuuntelijat, jossa sitten oltiin tällaisissa keväisissä tunnelmissa. Ja nyt ei muuta kuin Liisa Hellevi, Erkki Rantanen kiittävät teitä ja toivottavat teille ennen kaikkea tietenkin oikein aurinkoista ja lämpöistä, ihanan mukavaa vappua, rauhallista vappua. Tarinoissa on liikaa mustia aukkoja, joita täytät kuumeisesti hatarilla valheilla. Puhu ihan mitä vaan, mua et saa enää luottaa sanaankaan. En tahdo, että mun maailma päättyy kotiovella. Tää on ollut symbioosi, josta mä oon hajalla. Syydä mitä vaan, mua et saa enää syyttä murentaa. Veden pinta on niin tyyni, mulla siihen hyvät syyni, että ollaan nyt jo menneisyys. Sillä sielua en myy, lakkaan olemasta sinä, oon vain ihan itse minä. Vaikka siihen menisi äisyys, sillä sielua en myy. Hei, sielua en myy. Sun julkisivu on täydellinen, silkin sileä. Enkä mäkään halkeamia ensin tiennyt etsiä. Peili kuvaa harhaa vaan, mua et saa enää harhaan astumaan. Veden pinta on niin tyyni, mulla siihen hyvät syyni, että ollaan nyt jo menneisyys. Sillä sielua en myy, lakkaan olemasta sinä. Olen ihan itse minä, vaikka siihen menisi jäisyys, sillä sielua en myy. Tuun takas elämään, tahdon lyödä kipinää, tahdon tietää kuka on ja kääntää kasvot aurinkoon. Veden pinta on niin tyyni, mulla siihen hyvät syyni, että ollaan nyt jo menneisyys. Sillä sielua en myy, lakkaan olemasta sinä, oon vain ihan itse minä. Vaikka siihen menisi jäisyys, sillä sielua en myy. Veden pinta on niin